kuista alueella meli aikasi. Ootte silloin takaa yksi jälleen! Pure! Ja voi sun vielä kiinni vaan vielä! Takaan mänkö lupaa! Tää pois Rosa! Tava! Hyvä, ja anna mennä! Suoraan maalia kohti! Suoraan maalille! Hyvä oli yritys! Sininen oma paikka! Keltainen lähelle! Mieti minne syöttö voi tulla! Anna jää siihen vaan, anna! Hyvä Sylvi, ite nousit, mahtavaa! Lumi aavistele! Syöttö! Lumi! Lumi! Hyvä yritys, vähän lähemmäs! Sininen vaan keltaisen lähelle! Rosa, me sinne päin, sinne! Pallo kohti, me pallo kohti! Kato muuna! Pallo Lumi! Ja ylöspäin, sininen! Aino! Vielä! Lumi alaspäin myös! Saa tulla! Ja sininen, ota keltainen lähelle! Heti! Aino! Ja ylöspäin! Lumi luo ylöspäin! Mene vaan Lumi ylöspäin! Mennään vaan! Leveys! Hyvä Aino, rohkeasti vaan! Oi, hyvä Matilda! Jatka vaan Aino! Vielä Aino! Keltainen heittää, sininen keltaisen lähelle. Anna odota siinä, kun tulee sinne päin. Rosa! Vielä Matilda, vielä! Vielä ylöspäin! Aino ylöspäin suoraan! Sitten heti hommiin! Pelaa Aino vielä!
lisää tilaa! Aino! Lumi! Lumi! Hyvä Aino, hienoa peliä! Hyvä Lumi! Hyvä Rosa! Pallo vielä! Vielä! Kuka auttaa? Kuka haluaa auttaa? Rosa, auta! Auta! Vielä, vielä, vielä! Me vaan, tilaa on, me vaan! Pievo, pievo! Elä Aivi vielä! Sinisen vapari, hei! Sofia vai Matilda, kuka Anna? Ja muut, Evi! Evi, maalille! Anna antaa vaparin! Anna antaa vaparin! Sininen! On. Ei oo. Ei! Meitä tänättiin! Pelaajat kiintytöt! Kato selän takana myös! Kato selän takana! Vastaan! Anna! Ja ylöspäin! Saa mennä! Mennään Pihla, mennään, mennään! Hyvä Sofia, hieno! Pihla Aavista heitto! Kato mokkea! Rosa, pallo! Haluan itsellä, haluan itsellä! Mene vaan, mene, mene, mene! Siellä vaan! Mukaan, mukaan, mennään! Hyvä kassu! Viila ja Eevi! Kun Rosalla kuljettaa palloa, niin mitä piti tehdä? Hakee paikkaa! Ja maalilla esimerkiksi hyvä paikka tuossa tilanteessa! Vielä vaan, vielä vaan! Älä päästä, Moona! Hyvä Eevi vielä! Rosa pallo! Hyvä Sofia! Sininen! Ylöspäin Eeviki! Rosa, kato rauhassa missä tilaa. Voiko kuljettaa vai syöttää? Hyvä Rosa! Hyvä ja vielä! Vielä! Vieläkin! Valmiina, Sylvi! Vielä! Oi, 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 oi! Lähellä oli! Tossa ei ole Eevi! Jäänny siihen ja sun keltainen on siinä! Sylvi valmiina! Pihla! Syöttää! Mieti minne syöttää! Ja maalia kohti!
Niin, se on liikkunut minulta. Sähän on. Hei. Vielä! Vielä! Ja pallo heti! Sofia vasemmalla! Joo, Janin lähtöpäivä! Ei saa kättelyttää, saa kaukana! Joo, Janin! Pallo eteen, pallo eteen! Pallo eteen! Menevä maalille, Eevi Pihla! Hyvä Eevi! Sofia! Sofia! Pää Sofia! Saa ylöspäin vaan, ylöspäin vaan. Yksi vastassa siellä. Me ohi lujaa. Lujaa ohi. Jaksa hetki vielä vaan nyt. Hyvä vielä, sininen aavistele! Varot tulee, varot tulee! Nopea heitto, Matille, nopea heitto! Ja sinne vaan ylöspäin! Ylöspäin, nopea ylöspäin! Piilo peliin mukaan! Vielä! Lähellä! Käänny näet pallon! Hei! Anna laske vähän! Tulee yli joka kerta potkuu! Maria, saat sinä! Saat! Tyhjä varo! Sylvi! Pallo eteen! Pallo eteen! Tyhjä varo, Tyhjä! Daniel, Maria! Pallo eteen! Pallo eteen! Yksi rauho, Emili, omat! Ja se! Heti lähelle, heti lähelle! Pallo, pallo! Palloon! Palloon! Kupli teille! Rosa! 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 Hyvä Rosa, hieno syöttö oli. Eevi, tuu hetkeksi. Hyvä Eevi, hieno maali. Lähetä hakee, aina me lähetään!
ylöspäin! Ja vielä sinne! Mene lujaa! Lujaa! Tule Tere, jää! Tule! Ota vaan! Anna lujaa, hyvä! Vielä lujaa! Elli, kelle voi syöttää maalille? Sylvi, nouse vaan! Oot valmiina, jos tulee pitkä pallo sieltä, niin jalalla! Vielä! Hannali maasta, autto yli! Hannali, autti läks! Tuota maan! Myydä Sofia! Ja Iiris, sinun main! Hästi, vielä! Voitta veel Marta, jaa, läks! Pyrkikää ruuhkasta pois! Samat! Vielä Evi! Tulee pitkä! Anna tulee pitkä! Vielä uudestaan vaan! Hannali! Pane otsa, Anja! Otsa! Päälle! Pallo on! Pitkä tulee avaus alaspäin, Anna! Voita, Roosa, voita! Saa tehdä, Evi! Vielä! Hieno! Sitten taas, hei! Oli neljäs kertaa puoleen tuosta. Käy ottaa. Nyt tulee pitkä. Täytyy käydä vesissä. Sofia! Käy. Ottaa rauhoittua oikeesti sitä. Säällittää tämän tapunen. Sofia, muista, sä oot keskellä nytte. Älä keskellä vaan. Ne vaan ylemmäs, mutta sun pitää palata siihen aina. Minä lähemmä lähen. Okei.
Siihen pelataan, että tuo maalivahti avaa siihen keskelle koko ajan. Joo, Marta, lämmään, tuli joo! Ja avaa sille siihen viereen. Allaan, allaan! Tule Helena, hea kohtus päivittää! Jaa, minä Helena! Alaspäin, alaspäin! Sofia, Sofia, muista ton vieressä oot, joka teki maali, se pelaa siinä keskellä. On hänen vieressä koko ajan. Siinä on selkeä taktiikka, maalivahti avaa sille. Jos sä oot vieressä, niin se estää sen. Sitten vaan sininen, ylöspäin. Rosa vielä alaspäin. Hieno lumi! Jees! Kaitse, kaitse! Kolme, väga hea! Jaa, Johanna, ei lasku väravat tüüa! Kõik töö on tehtud seal praegu! Kohe tuleb uus! Hei, kuulma pakku! Tule Johanna, nad mängivad lahti, vaata! Ja läks Johanna, tule! Simona, tulge appi! Väga hea! Tuli, tuli! Ja vielä sinine! Kubli, Mia, Mai, pall kastist välja! Mitä? Nii, Mia, Mai, mine! Hannali! Vielä Rosa! Jaa, Hannali, hea törje! Hannali, tule kaisti joonele, vaata ne painkoogid on maas, läikivad. Sa võid sinna maani tulla käega. Jaa, ja sealt visata. Või tõstake. Jaa, võid visata ka, sul on päris tugev käsi. Haasta Evi! Vielä! Niin. Teili! Teili treete! Mia Janel! Janel! Uus kaitseliin! Janel! Uus kaitseliin! Treete on! Vielä pallo, Sofia! Alaspäin! Võtad siit... Alaspäin! Alaspäin! Parem. Siis... Vaatame, kes seal on. Meil on Simona ja Hanna ja Iris. Nii! Kes kaitsjad? Kaitsjad vahetus! Simona, Johanna, Iris välja! Nii, teil minge kolmekesid. Grete, sinna taha vasakule! Johanna, tule ka! Tubli! Väga hea kaitse töö! Ma jäin väga rahule praegu teie kaitse. Oma pasku! Nurga läheb, kure! Janel, nende nurga läheb! Janel, see on mängus! No, ma tulen kohe tagasi. Tane mõnistus, kas seda kohti saada? Ja Maalia kohti! Sisse! Siellä on tõuse! Tõuse Mia Mai! Hannali, kaisti on! Ja pallon! Isä tilaa lumi! Niin, Teneli! Maria rintassa, Teneli Maria rintassa. Vielä Rosa, haastamaan Maria kohti. Tiina Maria, Mertti ja Sarmelle. Hoitama, kyllä hyvä. Oh my god, we're crashing energy.
Ja kulmiin vaan vedot, kulmiin! Okei, ottaa hyvin kiinni. Autti lähde meidän paljon. Oli Leevi! Rosa pallo! Niin, ryntäjät! Mia, Mai ja Helena! Ei saa, Marta, tule vaihtos, Mia Mai, tule vaihtos. Maria ja Tene. Maria ja Tene ryntää. Maria ja Tene paljon minne viereen. Siihen. Atilla alemmas. Aika rahulle. Mia Mai. Täällä on väkä meidän ja täällä. Hyvä kurssi, varaa vasta, panni. Siinä just on etupuolella. Ja tämä just tarvitsee. Niin. 8.39, niin se kuue päällä kukkuksessa. Vielä! Rohkeasti vaan sininen, rohkeasti! Hyvä syöttö! Vielä! Ruuhkasta pois! Ruuhka pois! Osa pian vaan leveillä siellä, niin Anna tulee kyllä sieltä, niin menet maalille sitten, jos se pääsee syöttämään. Niin. Pysy vaan siinä, odota! Nyt maalille! Pysy vielä siellä! Tulee kohta takas. Nyt! Hyvä yritys! Ja uudestaan, Leki, uudestaan! Ja Nel, pikaks välja! Varo on tyhi! Vielä ylöspäin! Auta sininen, auta! Maria on vasak nurk. Vihla Aavista välisyöttö siitä. Oikeelle. Ja maalia kohti. Kolma potku, mikä pelaamaan. Tarvita neljä. Janel tulee puhkamaan Mia Meripel. Janel, sä sait praksit taka paljon aikaa. Omat paikat. Ei missä asia. 8. Eli Matilta nopeasti keskelle. Vihla Meliso siihen viereen. Mia, ole parempi kaitse. Siellä samassa, siellä. Teneli, tuu se ylös puolelle. Jos mä en pane ne maissa koko ajan. Joo. Ja veit pussille minua. Aika voit taas sieltä kaasa. Ja, meit minne. Ja Maria kaasa. Helena, meit taas sieltä koko puolelle. Kun meillä Johanna tulee siihen, Emili. Johanna, Iivi, Kristiin, te elättekö. Ja veit toi joo. Vielä! Ei tällä mängiä. Niin, väljät pikaks, mängi! Nyt tulee pitkä heitto! Laske alaspäin, Matilda! Sofia laske! Matilda laske selän takana. Vihla menee siihen, tonne! Keskelle! Opa! Pörkka! Läks Maria! Sininen alaspäin pyytää syöttöä! Pyydä Rosa! Ja nyt haasta, 1-1. Haasta. Vihla maalille! Ja meidän pail teili, Okei, läkkii näin välillä. Minä en osaa pail. Tupli Grete! Ja tuuse, järki! Maria, jää sinne ylös, et sun kellekin soittaa oleks.
Aga leia nyt se koht, kun tulee meidän palli veit. Vielä sinne, vielä! Niin, vastaasti paille, jakamme mänkät! Meillä on 4 minuuttia aika kohan saattaa mänkö. Kyllä on meidän paille. Sitten me selisi paille. Teemme niin, että Maria... Teneli tule välja. Olesin parem ründaja. Kristiin. Grete! Tule välja. Vasakkaitse. Ihan liiku viereen! Ne on taiset ja tänaset. Tuli Grete, tuli. Niin, sinä saat koko hyvän kun... Ja vielä! Vielä Matilda, vielä! Maria, sinun pail! Teemme niin, että me testaamme Stinin vasakussa koulutussa ja sinun panon vasakussa kaitsessa. Vielä Pihla, vielä! Vieläkin! Kohtamme meidän palli. Vielä vaan nurkkiin pallot, hei! Hokesta ohi vedot! Ottaa kaikki! Emeri, vaatteipa, voi tulla körkä pail! Tulee syliin! Ihan sinne! Tuupi Hannali! Kristiin, väga hea sööttöä! Meri, mängu varjus välja! Mänge varjus välja! Ylöspäin! Hyvä! Rosa, ylöspäin! Maria! Vaihtus, minä näytin vasakkoon, kun me kohe vaihtuu. Tuupi! Kristiin! Kristiin! Ole vasakpoolik, Iiris! Vasakkaitse! Joo! Heitä vaan lumi Matillalle, heitä vaan. Ja nyt ruuhkasta pois, yrittäkää. Onneksi mä pussi vai Minna? Heti pallon kun heittää, heti pallon. Ja maalille, Minna ja maalille sinne. Ja pallo vaan sinne. Hyvä kaikki ottaa! Ja pallon! Auta! Hyvä yritys ja vielä vaan pallot kulmiin! Pysy! Tule Merilin! Merilin! Paila niinpä siin! Ai näin! Maalille joku! Sinne vaan Elli! Vielä! Jaa Merilin! Sinun pail! Sinun pail! Saat kättä! Tule vastuu! Ei lase lyijä! Kauhea ruuhka siellä! Hyvä leikki! Tuupli kuulee! Väga hästi loppus kaitse!